What the fuck? Dani, kitara on telineessä. Sami, kerro. Hei, hold it. Mikä tää on? Just, joo. Kuule hei, lopeta se. Jos tyttöistä on tuota tasoa, niin hei, tuolla sun paikkas. Mitäs? Näytäs vähän. Jätkä lukee käsityölehtiä täällä saatana. Hei. Missä on? Tää on sun työmaa. Tuossa on työkalus. Actionia. Hei ja. Basso on näköjään kotelussa. Mitäs täällä? Jaha. Täällä Nokian oma komistus. Vaan koneella surffaa. Pornosivuilla vai? Voisit edes YouTubessa, niin voisin antaa anteeksi. Hei, nyt jätkät. Nyt loppu tää homma tähän paikkaan. Kappale on varmaan kohta valmis. Sami, jalkaalle nenäs. Tervehdys. Mä oon manageri, sit bändin pomo. Mä vähän kattelin täällä. Se on tyttöystävä. Kattelin miten se on onnistunut. Sulla näyttää oten lipsua. Täällä näyttää pyhinä pölyttää sitä kitarasta. Ei, kyllä me ollaan reidattu. Eiks olla? Joo, kyllä se. Ja oli vieraita. Liimataan. Oikeesti liimataan. Joo, mutta näköjään sitten on useampia täällä. Joo. Ei vittu, hyvältä näyttää. Okei, joo. Tehdään se. Niistä oli puhetakin. Meidän voidaan varmasti soittamaan. Nyt hommi. Hei jätkät, siis olis mä ymmärtänyt oikein. Tää kappale äänitetään tällä tekniikalla. Joo. Väärä viikonlopettaa ryyppääminen. Taksi. Antaa sellainen mä tunnen, se on pakko. Joo, mä tulen tuohon pihalle. Rumpujen äänityksessä paras tekniikka on puomiäänitystekniikka. Siihen tarvitaan harja ja mikrofoni. Ja tässä meillä on puomimikrofoni. Siis näin äänitetään 7-yhtyeen rummuut. Näin meillä äänitellään basso ja vähän viksaa noita vipuja. Tässä on kyllä 5 kieltä. Joo, kyllä. No niin, nyt ollaan valmiina. Ei riitä. Täysiä. Kyllä lähtee. Ja paras soundi äänityksessä lähtee luonnollisesti näin. Muistat varmaan niinku 10. Niin. Elikkä... Hei jätkät, tää Raju on vielä täällä teidän studiossa. Saitteko te mitään aikaa? Joo, Kyllä. Saatiin. Hemmet, pistä pyörimään sitten. So you know what is behind the secret door. Sometimes in that room, without sorry how skies are cool. Wait, that's our place. If you come, you lose your faith. Make a price and your pride. You got condoms on side. Every man in that room, never break our secret rule. Every story stay in that room. We are here, my turn. We can fight, all be friends, whatever happens.